Moikka! Mä oon Samuel Muuronen ja mä oon kamppailu-urheilija. Brasilialainen jiu-jitsu on mulle keino kehittää ja testaa itteeni joka päivä. Mun mielestä kamppailu on aidointa, mitä tällä planeetalla voi tehdä. Onks tässä sit mitään järkeä? Moni sanois ei. Mulle tää homma on kumminkin antanut enemmän kuin mikään muu. Tää yhteisö on jotain todella ainutlaatuista. On vaikea kuvailla sitä tunnetta, kun ensin yritätte repiä toisiltanne pään irti ja sen jälkeen paiskatte kädet yhteen. Se kunnioitus on ainutlaatuista. Mä oon Samuel Muuronen ja mä oon kamppailu-urheilija.